Se oli niin saumattomasti toteutettu, että siinä oli niin kuin koko ajan vähän semmoinen niin kuin ylpeyden tunne, että vau, tämä meidän tapahtuma on näin hieno. Meillä tämmöinen vapaaehtoisten ryhmä lähti siitä lähestymään näitä presidenttikandidaatteja ja kysymään, että kiinnostaisiko heitä lähteä mukaan paneeliin. Ja kaikki tapahtui hirveän nopeata, koska me saatiin nämä presidenttikandidaatit mukaan. Siinä tuli vaan sellainen haaste, että heidän aikatauluttamisensa oli todella vaikeaa, joten me ei saatu heitä yhtä aikaa yhteen paikkaan. Jolloin sitten tämän erinomaisen palvelusi ansiosta se toteutus näytti niin saumattomalta, kun sinä rakensit sen niin, että sieltä osa tuli linjoille livenä näistä presidenttikandidaateista ja osa laitettiin videoina. Et sitä ei periaatteessa edes tajunnut, jos ei sitä olisi alleviivannut. Mutta kaikki hoitui sulta siihen tyyliin, että ei mitään hätää, homma hoituu. Se toi siihen sellaisen rentouden tunteen siihen tekemiseen, jota ei pysty jotenkin ikään kuin rahalla korvaamaan. Mä olen pelkästään äärimmäisen vaikuttunut ja voin vaan sydämeni pohjasta suositella ja saa kääntyä mun puoleen ja pyytää niin kuin ihan tarkempia tietoja suoraan multa. Mä olen kyllä tosi kiitollinen tästä palvelusta ja yhteistyöstä.